Haluatteko kertoa rakkaustarinan? Etsimme mukaan rohkeita pariskuntia ohjelma on ehdottomasti parien puolella ja puolustaa aitoa. Joo, no niin siis moi. Mä unohdin, että mä edes aloitin tämän videon. Joo, mut se on Jarkko-Mastara täällä. No joo, kaikki sen tietää. Joo, mutta tänään me pelataan semmoista peliä kuin Bublewitz. Pallonoita. Saaga 3. Mulla on tämmönen kämppä. Mitä toi myyrä kyttää mua? No nyt se lähti. Joo. Joo niin. Mennään. Play. No niin. Tää näyttää vaikeelta. Ammutaan toi kupla tonne. Sitten ammutaan toi kupla tonne. Sitten ammutaan toi kupla tonne. Toi tonne. Toi tonne. Sitten ammutaan toi tonne. Sitten ammutaan toi tohon. Ja sitten ammutaan. Koitetaan ampua toi tolla lailla. Isomamma teki jo mehupurkkeja, että katsotaan miten ne menee. Nyt kun Marja sanoo, että todella ja noin. Mihin mä tän ammun? Tohon. Sitten mä voin ampua tohon. Toi. Sitten toi tohon. Toi laukastaan tonne. Sitten saatiin Neron voima. Ja tää peli oli tässä. Hihihihi. 3 tähteä. Onkohan nämä äänet liian kovalla? 2 pääsin. Joo. Ennen vanhaa kananlanta. Tätä voi laittaa tänne huoletta, ei tule mitään hajuhaittoja. Tää näyttää aika helpolta. Niin kuin ehkäpä. No pointsei tästä ainakin saa. Tai onkohan noin nyt pisteitä? En tiedä. Sitten laukastaan toi tonne. Sitten ammutaan toi tonne. Sitten laukastaan
koitetaan olla kunnon snippaajia ja amput tää silleen. Ok, joo, se ei toimi. Heitetään toi tonne. Me saadaan toi. Sitten heitetään toi tonne. Joo, sit saatiin Neron voima. Mistäkään toi kissa on saanut nimensä? Nero. Ihmeellinen nimi. Näin me saadaan ammuttua tuohon. Sitten tähdetään tälle. Hyvä minä. Mä en tiedä miksi ammutaan tohon. Sitten ammutaan tohon. Ja joo, tää näyttää aika hyvältä itse asiassa. Tästä mennään kuule Jukan turvalliseen kainaloon. Ja nyt voit avata silmät. No ammutaan toi vaikka tonne. Sitten ei pysty tehdä muutakaan. Sitten noin. Joo, ja näinhän se. Puplits. Okei, ammutaan toi tonne. Sitten ammutaan toi niinku tonne. Ja sit laukastaan toi superpommi tonne. Laitetaan tää nyt tänne. Toi tonne. Sitten noin. Ai pahe. No mä voin nyt ainakin tehdä näin, jos en mä muuta voi tehdä. Sitten mä voin tehdä näin. Nerokkaasti ja sitten mä voin tehdä näin. En saanut kuin yhden tähän. Pääsin sen tän läpi. Joo, mitä uusia tehtäviä täällä on? En tahdo pelata. Ei. Lataan Neron voimalla vapauta. Lataan Neron voimalla ajat. Riko 2 mustaa kuplaa, en jaksa. Joo, mutta tää video taisi olla tässä. Tykkää jos tykkäsitte. Ja muuta tosi kiinnostavaa. Joo, mutta mennään seuraavassa videossa.